Tänään on joulukuun 24. päivä, eli jouluaatto. Hyppänätonttu on saanut joulupukilta tehtävän, että kaikille olisi saatava hyvä joulu. Tehtävälistassa on jäljellä enää yksi ainoa tehtävä. Kylläpä se on hauska. Tänään on se jouluaatto ja viimeinen tehtävä. Ämmi, luepa mitä siinä lukee. No tässä lukee, että kiitä ämmiä ja muita tonttulan tonttuja suoritetuista tehtävistä. Ja palaa kiireesti korvatunturille. Ja muista heijastimet. Voi että, vautsi, minä pääsen takaisin korvatunturille. Voi että, ihana, ämmi. Minä pääsen takaisin korvatunturille, voi vitsi. Tässä sinulle vähän evästä matkalle. Voi kiitos. Ja joulupukin pyytämät heijastimet. Heijastimet? Mitä joulupukki tekee heijastimilla? Ja vielä näin paljon. Missähän se höppänätonttu viipyy, ettei vain olisi sattunut mitään. No mikä tähän tuli? Lennon jouvutinta. No lähen nyt. No ei. Kaasu. No ei. No nyt äkki lähtö. Joo, on kumma. Ei tämä lähe. Voi hyvän. No voi pihkuran sentä. Tää on kyllä varmaankin nyt liian painava tämä minun häijästin säkki. Mutta mitä jos mä antaisinkin noille poroille yhden? Ei kun mä annan kaksi. Varmaan riittää. No, jospa se nyt lähtisi, kun on nämä heijastimetkin. Uusi yritys. Onpa hyvä, että höppänätonttu vihdoin saapui.
Ilman höppänä tontun ahkeruutta monen lapsen joulu olisi kovin ankea. Lapsista on vuosi vuodelta tullut vain kiltimpiä ja kiltimpiä. Ainakin jos vertaa aikaisempiin vuosiin. Ja mitenkä minä kiittäisin noita minun ahkeria tonttujani tarpeeksi? Enhän minä millään ilman noita tonttuja selviäisi kaikista minun tuhansista ja miljoonista asioista. Joulupukki! Onpa ihana nähdä sinua. Samoin höppänä. Minä toin nämä heijastimet sinulle. Mitä sinä näillä heijastimilla oikein teet? Onko tässä nyt kaikki heijastimet, mitä ämmi antoisi? On. Tai ainakin melkein on. Minun höpyrokopteri ei jaksanut kantaa näin painavaa säkkiä. Minä joudun tekemään pakkolaskun takametsän niitylle. Minä otin kaksi heijastinta ja annoin poroille. Mitä nyt sinä teet ihan oikein? Poroillehan nämä heijastimet on tarkoitettu, että ne näkyisivät pimeästi. Nyt sitten valmiiksi takametsän nopsilla ja topsilla on omat heijastimet. Minun pitää vielä valjastaa Petteri ja laittaa sillekin heijastin. Pitäähän Petterillä on heijastin, kun tuolla pimeällä taivaalla mennään, ettei törmätä lentokoneisiin. Mutta meidän on toimittava nopeasti, sillä tänä vuonna sinulla on ennätysmäärä käyntipaikkoja. Kyllä minä tästä ajoissa lähden. Minun pitää vielä vain käydä noita tonttuja halaamassa ja kiittämässä. Ne ovat minua niin paljon auttaneet ja ne ovat minulle oikeasti tulleet aika rakkaiksi ja niin tärkeiksi. Joulupukki, miksi sinä itket? Ei höpänä tunttu, en minä itke. Ne ovat ilon kyyneleitä. Mutta minäpä keksin nyt idea. Olemmeko unohtaneet jotakin? Ei, mutta tämä yksi asia minun täytyy vielä hoitaa. Joulupukki, mihin sinä menet? Vuorikultaa! Täällä minä olen, mutta sinun pitäisi mennä jo. Kyllä, kyllä, mutta minulla on sulle tärkeä asia. Tämä oli mahtava idea. Minä alan valmistelemaan sitä heti. Mutta sinun pitää nyt mennä. Kyllä, kyllä, muori sinne, mutta halataan vielä. Ei, ei, muori. Joulupukki, mitä sinä keksit? No mehän pidämme tonttujen kiitosjuhlan sitten täällä Tonttulassa heti joulun jälkeen. Syömme kunnolla ja juomme ja leikimme ja laulamme. Niin paljon kiittelemme kaikkia, että ihan varmasti riittää. Näin on. Oletteko valmiina? Tästä tulee paras joulu ikinä sen takaa. Petteri, oletko valmiina? Nyt mennään. Hyvää joulua! Hyvää joulua kaikille! Tämä parhain on joulu. Ato jännittävin. Aikaa kaikilla touhuun. Temmellyksiinkin. Halin annan mä sun. Siemeniä linnuille, lintulaudalle paan. Hyvät ajatukset mieleen, sanat kauneimmat saan. Vaikka viereen
paras on istahtaa. Nauru kuljettaa voimaan, hymy jää mieleen. Mökötystä voi hoitaa, mytyn vain tarvitsee. Kiukku pussista lohtuu, suuttumukseenkin saa. Hiljaisuuteen mahtuu kaunista Yoga.